Tuota, täytyy kyllä sanoa, että siis no siis hirveän jänniä tämmöiset valtionvierailut. Oh, mua ainakin hermostuttaa ihan pirusti, hei. Sama täällä. Mutta onko täällä kuule muuten mitään tietoa, että mistä maasta nämä valtionvierat tulee? Kyllä. Nehän ilmoitti, että ne tulee jostain kaukaa ulkoavaruudesta. Älä nyt pussoo, mistä avaruudesta voi tulla? Kyllä. Ja sitten oli ilmoittanut vielä, että ne haluaa ehdottomasti tavata just vihreitä. Mä en usko kuule tommoista alkuunkaan, että jostakin avaruudesta kuule. Ja sitä paitsi, minkä takia ne just vihreitä haluais tavata? No kyllä kai se siitä selviää vielä. No, selvistää ei, mutta sekoitan vähän tukkaas. Miksi? No se on liian siisti. Ei sinua kukaan vihreäksi usko, jos sulla on noin siisti tukka. Sitä paitsi vaihda likaisempi paita päälle, se on ihan liian puhas. No ei kyllä tämän pitäisi kelvata. Tätä ei vielä kertaakaan pesty. Hei, no. Kato, nyt se tulee. Päivää, taloho! No päivää. Me tultiin nyt. No mitä hemmittää? Ketäs nää taapertajat on? No ne on niitä valtionvierat. Eikö te ookki, hei? Kyllä. Me ollaan pieniä vihreihiä miehiä marssista. Niin minä olen kyllä nainen, mutta meistä käytetään nimitystä pienet vihreät miehet. Aha, joo, me ymmärrän hei. Se on sama juttu niin kuin täällä maassakin, että jos nainen on esimerkiksi ei tullissa töissä, niin sitä sukupuoleen katsomatta sitä sanotaan silti niin kuin tullimieheksi. Et se on, niin. Joo. No sitten täytyy sanoa, että koko maailman kaikkeus on täynnä sovinistisikoja. Ja nyt mä tiedän muuten minkä takia ne haluaisi vihreät tavata, kun ne on itsekin vihreitä. Just tommosia auringon polttavan porkkana värisiä kokoisia. No niin just, mutta ette te oikein vihreiltä näytä. Me lähdetäänkin hakemaan tästä oikeita vihreitä. Lähdetään pullukka. Lähdetään. No niin, mitä minä sanoin? Minähän sanoin, että vaihdan likaisemmin paita, ei meitä kukaan vihreä suhtu tommosena. Ei, haista vaikka, kyllä se haista itse.